nimi on Niina Kuhta ja mä oon käynyt viime marraskuun lopulla tämmöisessä lihavuusleikkauksessa. Leikkauksella on ollut todella hyviä vaikutuksia mun elämään. Vielä ollaan hyvin alkutaipaleella matkaa, mutta paino on mukavasti lähtenyt ja koko elämä on saanut uuden suunnan. Suurimpia muutoksia on ollut ehdottomasti kaikki kiputilat, mitkä on lähtenyt pois. Mä pystyn kävelemään pitkiä matkoja, mä oon tosi energinen ja aktiivinen ja ylipäätänsä jotenkin kaikki vaan toimii paremmin. Ihmisillä on aika lailla erilaisia harhaluuloja tästä, että on näin leikkaukseen ja kaikki kilot pois. Se ei suinkaan ole mikään rasvaimu, vaan se on vaan vatsalaukun kavennus, missä lähdetään sitä suurta nälkää korjaamaan ja sitten asiat tapahtuu hitaasti ja varmasti uuden elämän opettelussa ja ruokailun opettelussa sitten. Mun elämä on kyllä tosi kivasti muuttunut, että pystyn tekemään asioita paljon enemmän. Mä oon muun muassa opetellut uuden ammatin ja nautin siitä ja ylipäätänsä vaan se tekemisen taso on ihan uudella levelillä. Että tässä pystyy toteuttaa itteensä ihan eri lailla kuin ennen leikkausta. Musta tuntuu nyt todella hyvältä, että kyllä tämä oli sellainen, kun yli 20 vuotta oli painon kanssa kamppailu ja tietysti yhä edelleen, mutta suunta on oikea ja tuntuu siltä, että nyt se toivoa on, että mä pääsen niihin mun tavoitteisiin. Mulla on aikamoisia haaveita vielä, eli haluan todellakin kuntoutua ja vielä 20 kiloa laihtua ja nälkä kasvaa syödessä, että mitä tässä keksitään, mutta ainakin semmoiseen hyvään kuntoon ja hyvään fyysiseen kuntoon ja tietysti haluan lihasmassaa kasvattaa ja rasvaa pienentää. Että kyllä tämä on niin kokonaisvaltaista, että tässä tulee muitakin elämänmuutoksia sit mukana.